No niin, tervetuloa Minecraft Hunger Gamesin pariin. Ja peli on alkamassa ja tästä lähtee chestille. No niin, ota noin Aironlekki. Sitten perhana ei saatu niitäkään, mutta pakko lähteä pois. Ei saatu kuin 5 nuolta. No. Ai. Hakkaa vielä persuksille. No niin, nyt löytyy chestiä. Oi, täällä vaikka mitään luutsiduuselsiä ja... No niin, täällä on paljon chestiä tämän rakennuksen ympärillä ja siellä on chesti. Nyt tuo pentele, kerkissä aisella Stalsward. Nein. Ei. Ota se chesti, lää minua tule tappamaan. Armorit päälle. No niin. Saatiin vähän armorit. Chestplit puuttuu taas kerran. Tai eipä muuta sitä miekkäihin puuttu, mutta... No jaa, mitäs täällä? Oi, kirves. Hyvä. Sinä tota kuule mitä, mene sinä! Noin. Se yritti hakata. Ei, sillä oli miekka. Voihan perse se jahtaa, miksi? Puolharttia, älkää tappelkää keskenään. Ei, hyvä. Meillä on vaan tämä kivikirves, tämä vastaava puumiekka. Ei nyt pärjätä noille Stone Swordelle. Ja sielläkin on vihollinen, onneksi ei tainnut huomioon, silläkin on Stone Sword. Mistä ne noita saapi? I have no idea, mutta. No tämä otettu on. Joo. Onkohan ne täällä? On vähän uhkarohkeaa mennä, mutta... Onko tämä otettu? Ei Stone Sword. Eikö siis Wooden Sword? Oi, täällä on joku kuollut. Miksi ei ole otettu kamoja? Eli se toinen varmaan lähti sen perään. No niin. Nyt on Stone Sword. Ja nyt on... Siinä lähti chestplate. Oli ja timantti minulle. Thank you. Anything else? No, eipä oikeastaan. Armorit on hyvät. Näillä mennään. Huono vähän on tää chestplate, mutta no... On niitä paskempia en nähty. Muun muassa semmonen, että ei oo ollenkaan. Nuoli ja jouskari. Aero ingotti toteutta, että kuka saa aerosporttia meidän puolesta ainakaan tehty. Tarvitaan vielä timantti tai aero ingotti, niin saataisiin miekka tehtyä parempi. 8 pelaajaa jäljellä. Ja videota ei nyt ole tosissaan tullut kovin useaan, kun lukiossa menee opiskeluun aikaa. Pitää opiskellakin, eikä koja voi olla videota tekemässä. Mutta täällä ei ole mitään, me tarvitaan, niin syödäänpäs välillä, niin ruokaa on. Joo. Ketään ei enää missään. Nuolihan on 15 kappaletta ja missään ei ole ketään, minnekö ne kaikki meni. Sen alaskin pääsee, siellä on semmoinen alamaasto. Käydään siellä myöhemmin, ehkä onko nämä, tsekkaan kaikki arkut, ettei ole jäänyt keneltäkään mitään ottamatta. Nämä chestit on hyvin avoimilla paikalla, yleensä on paremmin piilotettu, mutta tässä mapissa ovat hyvin näkyvillä. Joo. Ei näy ketään tai mitään, oho. 5 nuolta, 20 nuolta, no niin. Näin mennään. Ja täälläkin on chesti, ja siellä oli vaan leather boots, demonilanahka. Bootsilla nyt oikein mitään tehdä. Täällä ei ole mitään. Siellä, no niin, name tag. Siellä on nimi. Nimi näkyy. Onko tässä mitään? Ei ole. Joo. Mehän teemme niin nyt, että se on tuolla alemmassa kerroksessa nimi. Ketään enää perässä ja eiköhän mennä perään, niin me tehdään. Muuten tämä peli ei etene miksikään. Ja näin pääsemme tähän alempaan kerroksiin, josta mainitsin. Jaa. Where are you? Jousi otetaan valmiiksi, että voidaan vähän räiskiä. Jos ettei heti tarvitse suoraan mikä taistelu käydä, niin saadaan pieni etu, kun saadaan haavoitettua mahdollisesti. Se juoksee karkuun, en tiedä spottaisiko se minut vai ei. Ja noihin Iron Ovi-juttuihin rakennuksiin ei kannata mennä. No yleensä semmonen trappi, että sä jäät sinne jumiin pelin loppuajaksi. Ja puhun kuulkaas kokemuksesta.
se juoksi sinne. Joo, syödään välillä. Tää regeneroidaan varmasti. Ai meillä Iron Boots, no niin, nyt. En tiedä, onko se huomannut meitä vai ei. Oi, siellä aika hyvät armorit. No niin, siitä osumaan. No niin. Niin, tapella. No niin, tapellaanko? Ruppetko? No niin, tule vaan Batman. Se nyt se lähti karkuun. Se on se merkki, että se ei HP:tä alhaalla. Nyt on ainakin, kun se pölkky tippui tuosta alas. Tiputtautui. Tuo on hieno maisema, muuten siinä on siltä. Ei perhana se. Just lenti pää yli. Hitsi. No niin, se juoksee. Pum. No ei osu. Nyt teillä sillä lailla hieman lagia havaittavissa, kun regeneroitetaan maailmaakin. Tai generoitetaan maailmaa ja... No niin, tutko. Sillä Iron Chestplate, sen minä kuulkaas haluan. Tuo Iron Chestplate, se on kuulkaas minun kohta. Minä vaan pidän tätä tähtistä paikalla, eli meneekö se siihen itsestään kävelee. Ei, se taitaa huomata. Siinä on chesti, jahas. Just sai väistetty. No niin. Siitä. Se taisi syödä muuten ompun, kun... Mutta kuplia tulee siitä. Et se tule tänne. Nyt pidää vähän etäisyyttä. Kuten näette, mallakin se mennä. No niin. Ei mitään tiimejä olla ainakaan nyt kulkas tekemässä. Mitä tämä jätkä tekee? Tämä yritä tappaa minua. No niin, kuolepas nyt. No niin. Nyt tästä. Skill. No oi, se oli aika triksot. No en kyllä sano, mutta aika mielenkiintoinen tappo. No niin, ja missä se Iron Chestplate on? I would like to have that. No niin, täyt Iron kamat melkein. Helmetti on vaan chain, mutta se ei haittaa, sillä tämähän kelpaa minulle. Aivan mainistu, ja 2 timanttia. Nyt on timanttimeka tiedossa ja saatais tehtyä vielä lisäksi 2 Iron Swordiakin. Nyt on kiire tekemään crafting tableille se. Run, juokse. Jahas, ja kukas täällä tulee? No, ei mitään tiimejä, kuule, on niin tyhmiä juttuja ne tiimit. Sinä kuolet nyt. No niin, tapella, no niin, tule vaan. Noin, se oli sillä selvä. 3 peliä. Ai, 60! Ei, 60 sekkaa aikaa päästä crafting tableille. Nyt tuli kyllä vähän hieman kiire muuten nimittäin. Nimittäin, onkohan sillä keskelläkään sitä crafting tablea? No, emme varmaan päästä sinne, mutta nyt kyllä juokse. Juokse. Nyt kyllä tappasin jonkun, jos joku yrittäisi vielä estää sinne pääsyä. Mutta nyt on pakko juosta kovasti, että päästään craftaamaan parempi miekka. Come on, run! Missä se entranssi on? Mistä sinne pääsee? Ai niin, me ollaan täällä alakerrassa. Ei. Eihän me keritä, kun ollaan alakerrassa. Hitto vee, juokse, äski. Noniin. Hyvä. 10 sekuntia. Ei, tuolla ei ole crafting tableia. Ei jouta ottamaan final deathmatch kivimiekalla. Ei. Syödään edes. No niin. Jahas, niillä on ihan hyvät armorit. Että... No niin, tästä lähtee. Kuka tähtää ja ketä? No niin, nyt. Kuka ei osunut kehenkään. No niin. Ai, se on toinen ampuu, kun yritän tappaa toista. Oni, ai hitto, minä yritän tuossa sitten, että tulen toinen vaan ampuu sieltä täysiä. No onneksi nekään ei ole sinut parempaa miekkaa aikaiseksi. Onko tuolla Iron Sword? Ai, ampuu vaan yksi sama minua. Nyt ne tappelee, se on hyvä. Ne ei käytä älyllisiä lahjoja siihen, että minä jään jäljelle ja nyt saan osuman. Taktiikka on Hunger Gamesissa, kuulkaas pojat, tärkeää. No niin. Siellähän ne tappaa toisia hyvin, hyvin kovalla yrityksellä. No niin, toi enää yksi jäljellä. No niin, tulepas vaan. No niin, kuka nyt kuolee? No niin, katsotaan. Sinä noin! Se oli hieno voitto, Strekinen voitto. Ja kiitos kun katsoitte ja tykätkää ja niin edespäin. Ja se on tältä osaa. Moro!